kysymykset, joita Päiviltä tuun kysymään tänään, on osittain asioita, mitkä koen, että on tärkeää ottaa esille meille nuorille kristityille, ja kehystän sitä tuota pikaa lisää. Jotkut kysymykset on ihan yleisökysymyksiä, joita teistä jotkut on kysynyt, jotka on sitten päätynyt tähän kysymyskavalkaadiin, ja sitten muutamat tulee ihan meidän nuorisotiimiltä ja pastoritiimiltä myöskin, joten tässä on monenmoisia kysymyksiä, mutta yksi yleisökysymys, Päivi, oli tämä, että miltä tuntuu olla Malmin Salmissa, ja mä modifioin sitä, että miltä tuntuu olla nuorten illassa. No, tuntuu tosi hyvältä olla nuorten illassa. Että mä itse asiassa olen iloinen siitä ja kiitollinen, että mua on aika usein kutsuttu nuorten iltoihin vähän eri puolilla Suomeakin niin kuin puhumaan ja tapaamaan nuoria. Ja se on aina jotenkin semmoinen elämän merkki ja toivon merkki, että nuoret on seurakunnassa koolla. Että on nuoria, jotka seuraa Jeesusta. Se on itseäkin rohkaisee tosi paljon. Sä oot ollut vähän pisempään nuori, niin sä sovit hyvin tänne meidän nuorten iltaan. Olisi kiva kuulla jotain sun tarinasta henkilökohtaisesti kristittynä sekä myöskin kristittynä poliitikkona. Ja nimenomaan haluan kehystää tätä keskustelua siltä näkökulmalta, että viime syksynä me käytiin sellaista opetussarjaa läpi, että Jeesuksen seuraajaksi, missä ideana oli se tavallaan, että suurin osa meistä ei ole paimenuudessa tai lähetystyöntekijöitä tai jossain tämmöisessä hengellisessä virassa, jos me halutaan näin ajatella se vähän niin kuin mustavalkoisesti. Suurin osa meistä on ihan arjen rattaissa suomalaisessa yhteiskunnassa, ehkä jopa kansainvälisissä tehtävissä, mutta miltä se näyttää seurata Jeesusta eri paikoissa tätä yhteiskunnallista elämää? Me ei voida maailmasta itseämme pois ottaa, ja kristittyinä meitä on kutsuttu olemaan suolana. Ja nimenomaan siitä näkökulmasta täällä on ollut psykologi kertomassa, mitä on olla kristitty psykologi. Täällä on ollut sekulaarimedian toimittaja kertomassa, millaista olla kristittynä sekulaarissa mediassa, mainitakseni muutamia. Ja Suomi haluttaisiin haastatella nimenomaan siksi, että mitä on olla kristitty poliitikko. Mutta ihan tietysti aluksi olisi kiinnostavaa kuulla, miksi sä oot ylipäänsä kristitty, mikä on sun tarina ja tausta uskon asioiden suhteen. Joo, ensinnäkin ihan sanoa, että tuo on mun mielestä tosi tärkeä niin kuin näkökulma, että mulle on koko mun elämän ajan ollut niin kuin kristittynä tärkeä se Jeesuksen lähetyskutsu, jonka koen niin kuin henkilökohtaisesti, että mä oon osa sitä seurakuntaa, joka on kutsuttu todistamaan Jeesuksesta, niin kuin Jeesus antoi lähetyskäskyjä. Se koskee meitä kaikkia, ei pelkästään pappeja tai saarnaajia, vaan ihan jokaista kristittyä. Mutta tämä mun oma tarina lähtee liikkeelle sieltä Konnunsuon keskusvankilan vierestä. Mun isä oli töissä vankilassa, ja niin kuin varhaisimmat muistot on sieltä vankilan viereltä. Ja siis mun oma lapsuuden koti ei ollut niin kuin aktiivi uskovaisia. Oli kyllä semmoinen henki, että niin kuin kunnioitettiin kristillisiä asioita. Oli iltarukous, käytiin jouluna kirkossa ja niin kuin periaatteessa kunnioitettiin niin kuin kristinuskoa, mutta ei tämmöisiä niin kuin aktiiviuskovaisia ollut mun vanhemmat. Mutta he veivät mut pyhäkouluun, ja siihen aikaan siellä Konnunsuon keskusvankilan koululla, kyläkoululla kaikki lapset kävi pyhäkoulussa, ihan kotitaustasta riippumatta. Et me elettiin vielä vähän semmoista yhtenäiskulttuuriaikaa silloin mun lapsuuden aikaa, mikä on valitettavasti muuttunut paljon. Ja mä muistan tosi elävästi sieltä pyhäkoulusta ihan niin kuin pienenä 5-6 vuoden ikäisenä, että pyhäkouluopettajien johdolla rukoilin, että Jeesus tulisi mun elämääni, antaisi mulle synnit anteeksi. Ja mä ajattelen, että Jeesus kuuli pienen tytön rukoukset, ja hän on ollut uskollinen näiden vuosikymmenten läpi. Ja jotenkin siinä vankilaympäristössä ehkä vielä, kun me asuttiin vielä ihan vankilan vieressä, niin nämä kysymykset syyllisyydestä, armosta, tuomiosta, ne oli hyvin konkreettisia. Ja mä niin kuin ajattelin, niin kuin jälkikäteenkin on tavallaan ihmetellyt, että hyvin pienenä tyttönä jo ymmärsin sen, että kyllä mä oon pohjimmiltani ihan yhtä syntinen kuin nämä vangit, jotka on siellä kalterien takana, että jonain päivänä mäkin voisin olla vankilassa, ihan riippuen miten se elämä niin kuin menisi.
että on kaikki se, niin kuin, johon tarvitsen armoa, anteeksiantamusta ja niin kuin se opetus ja sanoma ristiinnaulitusta Jeesuksesta, joka on kuollut mun syntieni puolesta, joka on noussut ylös, elää ja vaikuttaa, niin se kolahti minuun jo ihan pienenä. Mulla on muuten ihan, jos saan sen verran vielä kertoa, niin äitini on kertonut mulle sellaisen, että mä olin ollut tulossa sitten pyhäkoulusta pois semmoisena 5-6 vuoden ikäisenä tyttönä, en sitä muista itse, mutta olin pysäyttänyt vastaan pyöräilevän vankilan johtajan ja kysynyt, että rakastatko sinä Jeesusta? Ja hän oli vähän häkeltynyt siitä ja otti äitiini yhteyttä, että pitäisikö ottaa tyttö pois pyhäkoulusta, ettei mene pää sekaisin, mutta äiti antoi pyhäkoulun jatkua. Vielä siitä pyhäkoulusta kerron, että sitä piti 2 miestä. Toinen oli helluntaalainen sikalanhoitaja ja toinen oli lestadiolainen vanginvartija. Ja he tulivat aina sit, joskus ihan suoraan sieltä Sikalasta saappaat jalassa niin sinne pyhäkoulua pitämään. Et hienoa virkaa ja hienoa tehtävää nämä 2 miestä hoiti. Että mä ajattelin, että se on mulle ollut semmoinen lähtölaukaus tälle ja lähtökohta mun niinku elämälle ja ehkä tärkein koulu, mitä on käynyt, se pyhäkoulu. Mutta sitten, jos saan vielä jatkaa, että mulla tuli kyllä sit nuorena semmoinen teini-ikäisenä semmoinen vaihe, että mä niinku kyseenalaistin tämän uskon ja vähän niinku otin irtiottoakin ja niinku hakeuduin ihan muunlaisiin elämänpiireihin. Siihen aikaan oli kommunismin muoti ja mä luin tuon maanpunaisen kirjan ja sitten luin myös suomenkielisen Koranin ja niin kuin pohdin, että onko tämä, kestääkö tämä kristinusko, että onko se mitä Raamattu kertoo, niin onko se totta vai onko joku muu maailmanselitys totta. Ja niin kuin, no vielä jos saan lyhyesti kertoa, niin mä sitten semmoisena 16-vuotisena pääsiäisen aikaan, muuten nyt ollaan pääsiäisen seurussa, niin pääsiäisen aikaan katsoin televisiosta tämmöisen niin kuin Pasoliinin elokuvan, jonka nimi on Matteuksen evankeliumi. Mä en tiedä näytetäänkö sitä enää, mutta se oli siitä mielenkiintoinen elokuva, että kaikki repliikit siinä oli suoraan Raamatusta, Matteuksen evankeliumista. Et siinä siis kaikki Jeesuksen repliikit ja muidenkin oli suoraan se, mitä Raamatussa on kerrottu. Ja mua puhutteli se tosi paljon. Mä aloin samana iltana lukemaan Matteuksen evankeliumin, luin sen läpi. Ja jatkoin yötä myöten, luin apostolien teot. Ja rukoilin sitä, että jos Jeesus oot olemassa, niin tule mun elämään. Että mä niin kuin haluan elää tuollaista elämää, niin kuin nämä apostolit, eli joille Jeesus on niin todellinen. Siis he olivat valmiit kuolemaan sen takia, että he halusivat todistaa ylösnouseesta Jeesuksesta. No vielä hiukan jatkui tämä mun tarina. Mä menin kesälukioon, menin vähän hyvissä ajoin sinne vieraalle paikkakunnalle, olin siellä yhdessä semmoisessa puistossa kävelemässä ja siellä sitten rukoilin, että jos Jeesus oot niin kuin olemassa, niin lähetä joku mua neuvomaan. Ja menin puiston penkille istumaan, siihen tuli viereen istumaan semmoinen tyttö, me alettiin jutella, hän pyysi mua kahville kotiinsa, asui siinä lähellä, mä mietin, että onkohan tämä nyt se rukousvastaus. Menin sinne kotiin, hänellä oli Raamattu pöydällä ja otin sitten asian esiin ja hän sanoi, että hän oli rukoillut siellä, että hän saisi jollekin niin kuin kertoa omasta uskostaan. Ja me siinä hänen kanssa rukoiltiin ja se oli sitten semmoinen käännekohta, että sen jälkeen mä lähdin mukaan seurakuntaan joo, mutta tämä niin kuin lyhyesti storina sieltä nuoruusvuosilta ja tietysti tässä on ollut monenlaista elämässä sen jälkeen, mutta tällä samalla uskolla Jeesukseen ollaan matkalla edelleen. Ihana todistus, kiitos Päivi siitä ja jollain tavalla niin kuin, se auttaa vähän kehystämään myöskin sitä kysymystä, minkä halusin seuraavaksi kysyä. Yksi yleisökysymys liittyy kutsumukseen ja itse asiassa tässä kuussa yksi meidän nuorista, joka on ollut varmaan alle 2 vuotta uskossa itsekin henkilökohtaisesti, niin sanoi, että kun häntä kiinnostaa politiikka, niin kuin
tavallaan häntä kiinnostaisi olla mukana, että onko se niin kuin, mitä siitä pitäisi olla mieltä, ja mä en kerro mikä mun vastaus oli siihen, mutta ajattelen näin päin kysyä, Päivi, että koetko sä itse, että sä oot toki lääkäri, sä oot kirjoittanut myöskin, mutta sä oot ennen kaikkea tunnettu poliitikkona. Onko tämä kutsumuksen tie? Jos kyllä, miksi ja miten? Jos ei, niin avaa meille vähän sun ajatusta, että miten sä koet tämän sun poliitikon uran? No ensinnäkin mä koen tosi tärkeänä tämän niin kuin ajatuksen kutsumuksesta, että olisi sit mikä tahansa kutsumus, niin se, että mä uskon, että Jumala on antanut jokaiselle niin kuin jonkun tehtävän, myös tässä niin kuin omassa seurakunnassaan tai Jumalan valtakunnan työssä ja tietysti myös ihan tässä maallisessa elämässä. Ja tämä on jollain lailla niin kuin Raamatusta mulle on auennut se, että kun katsotaan vaikkapa jotenkin vanhan testamentin profeettojen niin kuin omia kertomuksia siitä omasta kutsumuksestaan, niin kerrotaan, että siellä jo äidin kohdussa on Jumala niin kuin kutsunut johonkin tehtävään. Ja näin mä ajattelen kanssa, että Jumalalla on sulle joku kutsumus, joku tehtävä, mikä se sitten onkin. Se, miten hän sitten johdattaa, niin mä ajattelen, että ne voi olla hyvinkin yllättäviä teitä, että mä ajattelen, että sen oman kutsumuksen usein löytää niin, että ovia avataan, ovia suljetaan. Ja jos tätä poliitikon uraa ajatellaan, niin mulle ei nuorena, ei edes nuorena aikuisena tullut mieleenkään, että mä lähtisin politiikkaan. Et se ei ollut ollenkaan mulle niinku se ykkösjuttu. Että mä pienestä pitäen niinku haaveilin siitä, että musta tulisi tiedenainen. Että mä niinku tekisin jotain niinku semmoisia tieteellisiä löytöjä. Ja yritinkin sitä useamman kerran. Mä niin kuin voin kertoa, että kun mä aloitin opiskelemaan lääketiedettä Helsingissä, niin mä pyrin mukaan jo ihan alkuvaiheessa semmoiseen tutkimusryhmään, jossa ajattelin, että tämä olisi ehkä se tie, millä mä pääsisin sitten siihen tieteelliselle uralle. Pestauduin sitten laboratorioon semmoiseen niin kuin siihen tutkimusryhmään, tutkittiin ainetta nimeltä tauriini, jota löytyy ihmisen elimistöstä, mutta sitä löytyy myös rotista. Ja mä niin kuin koko kesän piikitin erilaisia lääkeaineita rottiin ja sitten otin talteen niiden virtsaa ja kudoksia ja sitten niin kuin tarkoitus oli, että syksyllä siitä analysoin ne näytteet, että miten nämä tietyt lääkeaineet vaikuttaa sitten tähän tauriinipitoisuuteen siellä elimistössä. Että se oli se idea. No sitten siinä loppukesästä eräänä aamuna tulin sinne laboratorioon. Mulla oli pakastin arkussa niitä pakastettuna niitä näytteitä, joita oli kerääntynyt kesän mittaan. Avasin sen pakastearkun kannen. Ne kaikki näytteet oli siellä sulannut, ne lilli semmoisessa lämpimässä vedessä. Siivoaja oli perjantai-iltana unohtanut laittaa töpselin takaisin seinään, kun hän oli käyttänyt imuria siitä pakastiarkusta ja kaikki näytteet meni pilalle ja se ovi sulkeutui mulla niin kuin siltä osin. Mä yritin sen jälkeen vielä 2 kertaa tehdä. Menin yhteen tutkimusryhmään mukaan, joka keskeytyi sen takia, että tämä tutkimusryhmän johtaja kuoli aivoverenvuotoon. Ja se loppui se koko juttu. Ja sitten oli vielä 3. semmoinen erikoinen, että mulla niin kuin ovia sulkeutui. Ja, no, mä olin opiskeluaikana, olin mukana tämmöisessä niin kuin kristillisessä opiskelijatyössä ja järjestössä. Ja mä ajattelin, että se oli tosi hyvää aikaa siellä olla niin kuin erilaisissa tehtävissä mukana, rukoilla ja kysellä, että mitkä on mun armolahjoja, mitkä olisi niin kuin mun juttuja. Ja mä olin vakuuttunut siitä, että on 2 tehtävää, jotka ei ole mun juttuja. Ne on puhujavastuut ja hallinnolliset tehtävät. Semmoisia mä en koskaan suostunut ja ajattelin, että mulla ei ole niihin lahjoja eikä armolahjoja. Mutta sen sijaan olin mukana tämmöisessä boksilähetystyössä, että me kuljettiin ovelta ovelle ja
niin kuin opiskelijoiden kampusalueella ja ihan kerrottiin Jeesuksesta, kysyttiin, että haluatko keskustella uskon kysymyksistä. Mä vedinkin sitä toimintaa 5 vuoden ajan. Ja se oli mulle jälkikäteen mä ajatellut, että se oli tosi tärkeää aikaa se, koska siellä joutui kohtaamaan vaikeita kysymyksiä. Eri alojen tiedekuntien opiskelijat haastoi erilaisista asioista, joutui perustelemaan, joutui vastaamaan kysymyksiin, joutui miettimään, että kestääkö Raamattu, kestääkö se nämä vaikeat kysymykset. Ja myös sai olla sit evankeliumia jakamassa, kertomassa sitä, että Jeesus elää. Hän on noussut ylös kuolleista, hän voi sinutkin pelastaa. Meitä oli muuten joskus lähdössä jopa 60 kerralla oville. Et se oli aika aktiivista aikaa. Mutta en tosiaan olisi uskonut, että myöhemmin sit avautuu ovia tällaiseen vaikuttamiseen, jossa nyt olen. Se, mikä minut johti myöhemmin vasta ihan, voi sanoa, kypsällä aikuisiällä politiikkaan, oli se, että mä olin sitten lääkärinä, kristittynä lääkärinä, ja jo silloin lääketiedettä opiskellessa, niin sellaiset kysymykset kuin raskauden keskeytys. Se, miten suhtautua siihen, että tehdään abortteja, keskeytetään, lopetetaan pienen ihmisen elämä äidin kohtuun. Nämä oli sellaisia kysymyksiä, mitä mä jouduin pohtimaan myös ihan Raamatun äärellä ja oman vakaumuksen pohjalta. Ja tämä johti minut pikkuhiljaa myös pohtimaan tavallaan sitä omaa vastuutani tässä yhteiskunnassa. Ja sitten mulle tuli perhettäkin ja alkoi tulla myös monenlaisia semmoisia, voi sanoa, yhteiskunnan toimintaan liittyviä, perhepolitiikkaan liittyviä kysymyksiä. Toimin työterveyslääkärinä laman aikaan. Tuli vaikeita kysymyksiä, kun ihmiset joutuivat työttömäksi, talous romahti, tuli jopa itsemurhia ja monenlaisia vaikeita asioita siellä lääkärin työn kautta taas, kun mä toimin työterveyslääkärinä. Et nämä oli sitten semmoisia asioita, jotka johti siihen, että tuli se vaihe vastaan, jossa pohdin, että olisiko mun paikka lähteä sitten ehdolle vaaleihin ja ehdolle eduskuntaan. Mutta se ei ollut todellakaan mikään semmoinen itsestäänselvä juttu, että mä en esimerkiksi opiskeluaikana ollut millään tavalla poliittisesti aktiivinen. Siis upea kuulla. Mä just kattelin tuosta netistä, eli pitääkö sitä paikkaansa, että sä oot vuonna 1995 sulla kansanedustajaura alkanut? 9. Joo, kyllä. Eli itse asiassa tässä on vähän semmoinen juhlavuosi nyt, että 30 vuotta tuli täyteen. Wow, no se ansaitsee aplodit kyllä, eikä niin? Mä oon itse syntynyt 92 ja mä ajattelin, että voi hyvän aikaa, että sä oot melkein mun elämän ollut jo kansanedustaja, että sä et ole mikään ihan aloitteleva kansanedustaja, kaikkea muuta. Päivi, mua kiinnostaisi tosi kovin kysyä nimenomaan tässä sisällöllisesti, tämä on piikkipaikka saada tiedustella kristityltä poliitikolta, joka on kristitty, sitä ajatusta, että onko kristityn suhde politiikkaan ylipäänsä, millainen sen tulisi olla, onko uskovaisen oltava, tai onko se edes suotavaa, että hän on tekemisissä politiikan kanssa. Ja mä oon koittanut kaivaa vaikeimpia kysymyksiä, mitä nyt jotkut ihan konservatiivisissakin piireissä kristityt saattaa esittää, ja mä oon kuullut näitä ajatuksia aina aika ajoin. Mä en usko, että ne on niin yleisiä, mutta ehdottomasti niitä tulee vastaan. Ja mä haluaisin heittää sulle muutamia vaikeita kysymyksiä siitä, että ylipäänsä ajatus siitä, että voiko kristitty olla politiikassa, on joillekin haastava. Ja haluamme kunnioittaa niitä, jotka kamppailevat tämän asian kanssa, mutta myöskin ottaa kantaa. Näetkö, Päivi, että monet sanoo näin, että no, mutta eihän Jumalan valtakunta ole tästä maailmasta. Miksi mennä politiikkaan? Joo, tämä on hyvä kysymys. Ja itse asiassa mä oikeastaan mietin vähän tämän suuntaista kysymystä silloin nuorena,
kun opiskelin lääketiedettä. Nimittäin mä mietin, jossain vaiheessa jouduin vähän semmoiseen kriisiin, että mietin, että niin kuin, onko mun järkeä opiskella lääkäriksi? Että paljon tärkeämpää on se, että ihmiset pelastuu iankaikkiseen elämään, kuin se, että mä niin kuin lääkärinä parannan heitä niin kuin sen muutaman vuoden eteenpäin. Että pitäisikö mun vaan niin kuin ryhtyä vaikka siivoojaksi ja siinä samalla niin kuin mahdollisimman paljon evankelioida, että olla niin kuin vaan niin kuin tämän hengellisen sanoman kanssa niin kuin esillä. Ja sitten myös pohdin sitä, että no, jos mä valmistun lääkäriksi, niin pitäisikö mun yrittää kaikki vastaanottotilanteet käyttää niin, että mä niin kuin evankelioisin niitä ihmisiä. Mutta mulle oli niin kuin iso oivallus tavallaan se ajatus siitä, että ja mikä nousee mun mielestä ihan niin kuin Raamatusta, Raamatun opetuksesta, että Jumala hallitsee tätä maailmaa sekä niin kuin tällaisen maallisen että hengellisen elämänpiirin, regimentin, elämänpiirin kautta. Ja se, että niin kuin Jumala on antanut meille kutsumukseksi, kun katsotaan ihan luomiskertomusta, niin on antanut ihmiselle tehtävän hallita tätä luomakuntaa. Viljellä, varjella, perustaa perheitä, siis ihan ajallisia, maallisia tehtäviä. Toimia lääkärinä, toimia tiedennaisena, myös toimia poliitikkona, niin kuin yrittää tehdä tästä yhteiskunnasta mahdollisimman hyvä. Siis ihan elää sitä ajallista elämää. Ja mikä tärkeintä, toimia perheen äitinä tai perheen isänä, ruokkia, siivota, pestä lapsia ja niin edespäin. Siis tehdä ihan näitä tällaisia maallisia tehtäviä, mitä kaikki muutkin tekee. Ja sekin on Jumalan kutsumus. Että Jumala on antanut meille myös nämä ajalliset tehtävät, ja ne on tärkeitä, niitä ei saa laiminlyödä. Eli olisi väärin, jos mä käyttäisin sen lääkärin vastaanottoajan siihen, että mä en parannakaan enkä tutkikaan, vaan niin kuin yritän vaan evankelioida, että se ei olisi oikein. Mutta sitten toinen juttu, meille on annettu myös se lähetyskäsky. Eli meillä kristityillä on niin kuin 2 kutsumusta. On tämä maallinen, ajallinen kutsumus, mikä se itse kullakin onkin, mutta sitten on myös tämä niin kuin hengellinen kutsumus, eli meillä on myös niin kuin tehtävä kaikilla olla todistamassa Jeesuksesta, niin kuin tavalla tai toisella olla mukana siinä suuressa lähetystehtävässä, mikä on seurakunnalle annettu. Ja sen takia, tämä nyt oli vähän pitkä pohjustus tähän, mutta sen takia, että mä oon itsekin pohtinut tätä aikanaan näitä kysymyksiä, mutta sen lääkärin työn kautta. Mutta mä ajattelen niin, että niin kuin tämä demokratiassa, joka tarkoittaa sitä, että me eletään semmoisessa demokraattisessa yhteiskunnassa, jossa on kansanvalta, eli kansalla on viime kädessä valta. Niin meillä kaikilla on tavallaan se tehtävä yrittää tästä yhteiskunnasta tehdä mahdollisimman hyvä. Tietysti nyt täytyy sanoa, että huomenna on vaalipäivä. Mä ajattelen, että sekin on yksi niin kuin osa tätä kutsumusta ja tehtävää, että käy äänestämässä sellaista ehdokasta, joka sun mielestä sitten hoitaa parhaiten näitä esimerkiksi paikallisia oman kunnan ja oman alueen asioita. No Helsingissä se on vaan nämä kuntavaalit. Mutta sitten joillakin voi olla sitten se kutsumus lähteä mukaan politiikkaan, johonkin luottamustehtävään omalla alueella tai valtakunnalliseen luottamustehtävään, mutta ei se suinkaan ole kaikkien tehtävä. Mulle aikanaan oli sellainen, kun mä pohdin sitä, itse asiassa mä olin ensimmäisen kerran vuonna 1992, oliko se sun syntymävuosi, niin ehdolla kunnanvaaleissa. Mä lähdin siihen mukaan pyydettynä. Ja se, mikä mä lähdin ihan sitoutumattomana, en ollut edes niin kuin minkään puolueen jäsen silloin, sitoutumattomana ehdokkaana. Ja mulle silloin pienten lasten äitinä
omalla paikkakunnallani työskentelevänä lääkärinä, niin sellainen Raamatun kohta, jossa Vanhassa testamentissa niin kun, itse asiassa pakkosiirtolaisuudessa elävälle israelilaisille sanottiin, että toimikaa sen paikkakunnan parhaaksi, johon teidät on siirretty, ja rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen menestys on teidän menestyksenne. Ja mä ajattelin, että tämä on niinku sellainen hyvä, kaikkina aikoina toimiva ohje. Eli meille on annettu tehtäväksi, oltiinpa sitten missä tahansa. Nämä henkilöt eivät olleet enää Israelissa, he olivat pakkosiirtolaisina. Heidät oli siirretty sinne vieraan uskonnon ja itse asiassa hyvin niin kuin jumalavastaisen hallinnon alle. Mutta sielläkin heille annettiin käsky toimia sen paikkakunnan parhaaksi, johon teidät on siirretty, ja rukoilla sen puolesta. Ja miksi? Sen takia, että sen menestys on myös teidän menestyksenne. Ja mä tajusin sen, että se, että mä yritän toimia oman kotikuntani parhaaksi, myös sen paikallisen päätöksenteon kautta, niin se on myös mun lasteni niin kuin menestys. Eli se vaikuttaa siihen esimerkiksi, kun mä oon siellä päättämässä vaikka kouluasioista kunnanvaltuustossa, niin se vaikuttaa siihen, että minkälainen koulu mun lapsilla on. Ja sillä lailla se tulee niin kuin ihan konkreettisesti sit myös omaksi menestykseksi, niin kuin siellä sanotaan. Tuohon voisi lisätä muutamia asioita, ihan vaan se, että mua itse puhuttelee vastaava ajatus. Vanhassa testamentissa Jumala jopa langettaa tuomioita ei-israelilaisille päättäjille ja kuninkaille siitä, miten he moraalisesti toimii, mikä on mun mielestä aika puhutteleva. Mä en niin kuin pääse yli enkä ympäri tässä roomalaiskirjeen 13. luvusta, missä puhutaan tästä esivallalle alamaisuudesta, ja täällä sanotaan niin kuin näin voimakkaasti, että ne esivallat, jotka ovat olemassa, ovat Jumalan asettamia. Eli siis Jumalaa kiinnostaa esivalta. Ja tietysti poliittinen päätöksenteko, ja se on hyvin keskeinen osa esivallan toimintaa maassa kuin maassa, ja tietysti meillä demokraattisessa maassa se on tietynlainen järjestelmä. Ja se on niin kuin voimakasta, sanotaan, että joka asettuu esivaltaa vastaan, asettuu Jumalaa vastaan, ja annetaan ymmärtää, että ikään kuin esivalta on Jumalan työkalu toimia tässä maailmassa, mikä on mun mielestä aika huikea ajatus, mutta myöskin samalla niin kuin aika vastuuta tuova ajatus meille kristityille. Jos esivalta menee pahasti pieleen, mitä sitten? Ja oikeastaan se lisäkysymys, minkä mä haluaisin kysyäkin, on se, että jotkut myöskin näkee tämän haasteen, että Päivi, että eihän Paavali ja varhaiset kristityt tehnyt politiikkaa. Miksi meidän pitäisi tehdä? No mä ajattelen, että se ei ole kaikkien tehtävä. Että Paavalilla, hän oli apostoli, kuten apostolien teoissa oli joukko apostoleita, heillä oli nimenomaan tämä hengellinen kutsumus. Ja mä ajattelen, että ei kaikkien tehtävä ole todellakaan lähteä myöskään niin kuin politiikkaan. Mutta sitten kyllähän me nähdään Raamatussa, että siellä oli myös esimerkiksi keisarin hovista, oli henkilöitä, siis ihan seurakunnassa mukana, jotka samalla vaikutti jollakin tavalla siellä hovissa. Ei me tiedetä, minkälaisissa tehtävissä he olivat, mutta todennäköisesti olivat ihan niin kuin vaikuttavilla paikoilla. Tietysti se hallintamuoto oli hyvin erilainen, että siellä ei ollut niin kuin samanlaisia vaaleja niin kuin täällä, että elettiin enemmän niin kuin tämmöisessä, voi sanoa niin kuin yksivaltaisessa järjestelmässä, mutta meidän hallintamuoto on demokratia, jossa tavallaan se valta on hajautettu kaikille, että jokainen täysi-ikäinen on omalta osaltaan vastuussa siitä, mihin suuntaan tämä yhteiskunta menee. Ja mä ajattelen, että se oma vastuu on tärkeää käyttää jollakin tavalla, edes äänestämällä tai sitten ottamalla kantaa erilaisiin ajankohtaisiin yhteiskunnallisiin kysymyksiin omalla paikallaan tai tukemalla niitä, rukoilemalla vaikkapa niiden puolesta, jotka ovat päätöksentekijöitä. Raamatussahan kehotetaan rukoilemaan myös esivallan puolesta, ja mä ajattelin, että se on yksi semmoinen
tärkeä tehtävä myös. Ja sitten tietysti ihan myös se, että esivaltaa saa ja tulee arvostella. Et se on myös tärkeä tehtävä, että antaa sitä kritiikkiä silloin, kun on kritiikin paikka. Hienosti sanottu, hieno lisäys ja ajankohtainen lisäys. Itse tuppaan ajattelemaan, että meidän pastori Ville, jonka vaimo on venezuelalainen ja heidän perhe on Venezuelasta ja heitä muutamia on tänään varmaan nuorten illassakin, niin kun he kuuli jotkut heistä ajatuksen siitä, että hei, että mennäkö äänestämään, niin he venezuelalaisena sanoivat, että meillä äänestäminen, joo sitä on, mutta se ei ole kauhean reilua ja siellä on ollut näitä vaalivilppiepäilyjä ja muita, niin ajattelee, että kuka ikinä kristittynä ajattelisi, että jos sä voit äänestää ja sä voit suht koot olla varma Suomessa, että se on niin kuin legitiimiä juttua, kuka kristitty nyt ei menisi vaaliurnille. Ja mä teen jopa näinkin rohkean väitteen, että jos Paavali ja veljet olisi saanut äänestää demokraattisessa valtiossa, he olisivat varmasti sen tehnyt. Miten Päivi sä näet, mulla on oikeastaan ne mun vaikeimmat kysymykset liittyen kristinuskon suhteen ja niin kuin politiikan välisessä välimaastossa liittyy käytännön asioihin, mitä poliitikkona mahdollisesti joutuu tekemään. Koska on helppo puhua yleisellä tasolla politiikan tekemisestä tai osallistumisesta demokratiaan, mutta mitä se on, kun me Jeesuksen seuraajina ollaan mukana siellä? Hyvänä esimerkkinä ystäväni on myyntityössä ja mä sain häntä haastatella. Mä kysyin, että myyjänä sä osaat vedellä niin kuin ihmisten niin kuin piuhoista ja sä tiedät tavallaan, mutta miten sä kristittynä käytät tätä taitoa? Missä se raja menee? Kuinka pitkälle sä uskallat viedä, että sä et koe, että on hyväksikäyttöä esimerkiksi? Ja me kaikki ollaan tämmöisten moraalisten kysymysten kanssa tekemisissä, kun me Jeesusta seurataan missä tahansa niin kuin arjen rattaissa. Päivi, mä oon miettinyt paljon poliitikon näkökulmasta muutamaa kysymystä. Ensimmäisenä on, ja ymmärrän, jos on vaikea vastata tähän tässä kontekstissa, mutta kun politiikassa joutuu tekemään näitä kuuluisia lehmänkauppoja. Se, että vaikka että kristillisdemokraatit on hallituspuolue ja voisi olla mikä tahansa puolue, niin te joudutte miettimään, että okei, mistä asioista me ollaan valmiit tekemään, antamaan vähän periksi, mistä me ei missään nimessä olla. Miten sä ajattelet kristittynä, että miten sä navigoit näissä tilanteissa ja onko sulla ollut joskus tilanne, että sä oot kokenut, että no ei tää mennyt ihan niin kuin Strömsössä, mutta silti tavallaan tämä oli sen arvoista, koska oli muita asioita, mitkä paino sitten tämän valinnan puolesta? Joo, kyllä en ollenkaan kiistä, etteikö nämä olisi vaikeita tilanteita, mutta niin kuin heti alkuun haluan semmoisen tavallaan nostaa esiin, että kun aina usein sanotaan, että politiikka on semmoista likaista peliä, että siihen ei kannata sotkeutua, että se on niin likasta, niin tässä mä kyllä niin kuin sanon, että ei se ole sen likaisempaa kuin mikään muukaan niin kuin työyhteisö. Et mä ajattelen esimerkiksi, kun mä työskentelin lääkärinä, siellä tehtiin, kuulkaa, paljon enemmän niin kuin mun mielestä sellaisia suhmurointeja joissakin, esimerkiksi talouteen liittyvissä asioissa, joita ei voisi tehdä poliitikkona, koska me ollaan niin semmoisen suurennuslasin alla, että media kyllä valvoo niin kuin hyvin tarkasti, että mitä tehdään. Mä ajattelen, että aivan samat moraalin, rehellisyyden periaatteet, niin kuin arvojen periaatteet, toimii poliittisessa työssä kuin kaikessa muussakin elämässä. Siitä, miten niin kuin esimerkiksi rahaa käytetään, miten aikaa käytetään, miten niin kuin rehellisiä ollaan. No sitten nämä niin kuin erilaiset niin kuin päätöstilanteet, joihin joudutaan, se on niin kuin tietenkin se lähtökohta, että kun menee eduskuntaan, on esimerkiksi mä oon 1/200. En mä mitään asiaa pysty yksin päättämään. Et vaikka mä niin kuin äänestäisin eri tavalla kuin muut, niin mä häviän ne, jos olen vain 1/200. Et se, mikä on aivan välttämätöntä, on yhteistyö. Ja
Ja sitä tarvitaan nimenomaan politiikassa, että täytyy yrittää löytää niitä yhteisiä juttuja niiden muiden puolueiden kanssa. Varsinkin me ollaan pieni puolue, meillä ei ole kuin 5 kansanedustajaa, mutta mä väitän, että me ollaan monesti aika vaikuttavia. Ja varsinkin kun ollaan hallituspuolue, niin me pystytään joissain asioissa sanomaan, että tässä on raja, tätä ei ylitetä. Joissakin asioissa, joita yritetään viedä eteenpäin, niin me ei saada niitä. Niin kuin on paljon tullut tappioita, on paljon tullut niin kuin sellaisia tilanteita, joissa ei ole saanut tahtoa läpi, mutta niissä yritetään parhaamme, yritetään käyttää niitä keinoja, erilaisia niin kuin vaikuttamiskeinoja myös siellä eduskunnan sisällä, puolueiden välillä, neuvotteluissa. Ja sitten niin kun tulee välillä voittoja, välillä tulee tappioita. No ehkä on sitten sellaisia, sellaisia arvokysymyksiä. Eduskunnassa on aika pitkä linja ollut ja pitkä historia, että on niin kuin oman tunnon vapaus tietyissä niin kuin arvokysymyksissä. Ja ne on usein sellaisia kysymyksiä, ne on perinteisesti ollut sellaisia kysymyksiä, jotka liittyy esimerkiksi alkoholipolitiikkaan tai sitten niin kuin jollain lailla niin kuin uskon kysymyksiin, uskontoon, uskon kysymyksiin. Ja semmoisia ovat olleet esimerkiksi sanotaan vaikkapa juuri aborttiin tai avioliittoon, tämän tyyppisiä asioihin liittyvät kysymykset, joissa äänestetään niin kuin oman tunnon mukaan eikä tehdä ikään kuin ryhmäpäätöksiä. Mutta niissäkin on vähän eri puolueilla vaihtelua, ja mun mielestä on jollain tavalla tässä tämän 30 vuoden aikana, mitä mä oon ollut nyt eduskunnassa, niin ei enää puhuta niin paljon oman tunnon kysymyksistä. Se on vähän niin kuin alkanut häipyä se raja, mikä on toisaalta mun mielestä vähän huolestuttavaakin, että mielestäni olisi tärkeää, että niin kuin jotkut asiat katsottaisiin sellaisiksi, että ne on niin kuin asioita, joista mä ajattelen niin, että on monia sellaisia niin kuin mielipideasioita ja näkemysasioita, joista voi neuvotella, joista voi tehdä kompromisseja, mutta vakaumus, tietyllä lailla semmoinen syvä vakaumus on se, minkä kanssa ei tehdä kompromisseja. Ja kyllä mulle niin kuin on esimerkiksi sellaiset asiat, jotka on niin kuin selkeästi Jumalan sanan, Raamatun opetusten vastaisia, niin semmoisissa mä en äänestä niin kuin niiden hankkeiden puolesta, jossa mä näen ja ymmärrän itse, että tämä asia ei ole niin kuin Raamatun opetusten mukana. Ettei käy niin kuin joku sanoo, että nämä on mun periaatteet, mutta niistä voidaan keskustella. Se on epätoivottavaa. Päivi, ihan lyhyt kysymys vielä. Tähän ei tarvitse vastata pitkästi siitä syystä, että tämä on niin spesifi, mutta mä oon itse niin kuin filosofian väitöskirjaa teen ja totta kai kiinnostaa yhteiskuntafilosofia niin kuin laajemmin. Onko sulla mitään ikään kuin, mä käytän laajasti tämmöistä niin kuin filosofista, ideologista lähtökohtaa, miten sä niin kuin mietit, miten sä katot niin kuin politiikkaa laajemmin vai miten? No kyllä varmaan tämmöinen ihan kansainvälinen kristillisdemokraattinen ideologia on niin kuin se pohja, joka on niin kuin politiikan teon pohjana, jossa niin kuin lähtökohtana on ensinnäkin ihmisarvon kunnioitus, se, että ihmisarvo on niin kuin kaiken politiikan tekemisen lähtökohta. Ja sitten toisaalta niin kuin perheen arvostus, perhe on yhteiskunnan perusyksikkö, samalla semmoinen niin kuin kansalaisyhteiskunnan arvostus. Ja sitten tämmöinen, niin kuin voi sanoa, sosiaalinen markkinatalous, että työn ja yrittämisen arvostaminen, se niin kuin omistamisen oikeus, tämän tyyppiset asiat, jotka niin kuin on ihan, voi sanoa, kansainvälisen kristillisdemokraattisen ideologian mukaisia. Ne on se poliittinen pohja. Kiva kuulla. Kiitos, että jaat vähän tuosta ajatuksia. Päivi, yksi haastava kysymys vielä ennen kuin vähän päästään kuitenkin kevyempiin tähän loppuosaan.
paljon, uskon, että monet miettii tätä, jos he haluaisikin osallistua politiikkaan, kun puhutaan tietynlaisesta suorapuheisuudesta. Kristittynä me halutaan olla rehellisiä, suorapuheisia myös tarvittaessa, mutta on tilanteita, jossa on vaikea ja jopa vähän kannattamatonta olla suorapuheinen. Esimerkiksi voi olla tilanne, jossa vaikka sä tiedät, että sulla on joku henkilökohtainen näkemys, jossa mä nyt sanoisin tämän ääneen, niin vaikka nyt leikitään, että olisi tilanne, missä kristillisdemokraatit olisi vaikka vakavasti pääsemässä johonkin hallituskoalitioon, niin sä itse tiedät, että okei, tämä ei ole niin relevantti asia ehkä tämän asian, mutta jos toimittaja kysyisi, että Päivi, mitä sä oot tästä mieltä, ja se ei olisi kauhean relevanttia, sä tiedät, että tästä nousisi haasteita tämän nimenomaisen poliittisen tilanteen puitteissa, pitääkö kristittynä aina olla valmis vastaa suoraan? Vai voiko joskus jättää vastaamatta? Ja jos kyllä, mitkä on ne parametrit, millä sä itse niin kuin navigoit näissä tilanteissa? Mulla on kyllä se kokemus, että niin kuin useimmiten kannattaa vastata suoraan. Poliitikoilla on aika usein se kiusaus, että kysytään jotain ja vastataan ihan jotain muuta. Ja jos seuraatte eduskunnan kyselytunteja, niin voitte ehkä huomata sen. Mutta mä en tiedä, onko se syy, minkä takia on tiettyihin vaikeuksiin joutunutkin, mutta mulla on ollut kyllä se periaate, että mä haluan vastata kysymyksiin suoraan ja rehellisesti, tuoda myös avoimesti niin kuin omat lähtökohdat esiin. Mä ajattelen, että se on myös semmoinen niin kuin äänestäjien kuluttajasuojan kannalta tärkeä asia, että he tietää sitten, että mitä mä ajattelen. Sitten he voi tehdä valintansa, joko valita minut tai ei. Mutta ihan varmasti voi olla tilanteita, joissa ei kannata esimerkiksi kaikkea kertoa. Ihan senkin takia, että asiat voi olla vielä niin kuin keskeneräisiä valmistelussa. Niihin voi tulla muutoksia ja silloin ei ole viisasta niin kuin liian aikaisin sanoa. Mutta niin kuin useimmiten mun mielestä poliitikot syyllistyy siihen, että ei vastata suoraan. Että niin kuin, ja se, mikä mun mielestä on niin kuin pitkällä tähtäimellä politiikassa tosi tärkeää, niin on se tietynlainen niin kuin rehellisyys ja niin kuin avoimuus, johdonmukaisuus, koska jos jossain vaiheessa yrittää sitten erilaisilla vähän niin kuin pelata sillä, että ei niin avoimesti tuokkaan esiin näkemyksiä, niin se toisessa vaiheessa kyllä tulee näkyviin ja kostautuu. Että enemmän mä kyllä sitä suorapuheisuutta kannatan. Joo, et sä yleensä pitänyt kynttilää vakanalla niin paljon, että et ole siitä tunnettu. Hyvä niin. Päivi, ehkä vähän vielä niin kuin vakavamielinen, mutta ehkä vähän kuitenkin helpompi, ehkä rohkaisuna monille, ketkä tietää, mitä on tapahtunut viime vuosina sun omassa elämässä, kun sut on haastettu oikeuteen kansanryhmän kiihottamispuitteissa ja sä oot ollut vaikka missä oikeusistuimissa vastaamassa ja poliisilaitoksella Raamattua kantanut sinne monta kertaa, niin meidän ei tarvitse käydä läpi tätä keissiä mitenkään muuten, että miksi se on ollut ja mitä kaikkea siihen on liittynyt, ketä tahansa meistä voi lukea siitä ihan tuolta internet-ihmeellisestä maailmasta. Miten sä oot kristittynä navigoinut tämmöisessä tilanteessa, että suhun henkilönä kohdistuu näin voimakas paine ja jopa niin kuin viha joiltakin tahoilta. Ja sitten vielä ollaan valmiit käyttää tavallaan oikeusistuimia sua vastaan. Miten kristittynä sä navigoit ja miten sä oot kestänyt? Tämä on kyllä aika merkillistä. Tämä prosessi on kestänyt 6 vuotta. Tämä on pitkä ja se on itse asiassa edelleenkin vireillä. Että tämä on erittäin ajankohtainen, koska valtakunnan syyttäjä vei tämän keissin, vaikka mä voitin sen käräjäoikeudessa ja hovioikeudessa, niin korkeimpaan oikeuteen ja nyt minä tahansa päivänä sieltä voi tulla ratkaisu. Eli odotan edelleen tämän tilanteen kehittymistä. Mutta sitä on ehkä vaikea niin kuin
Uskoa en itsekään uskoiselle en olisi sitä kokenut, mutta mä oon aivan valtavasti saanut Jumalalta tämän prosessin kautta. Mä oon saanut niin paljon iloa niin kuin koko tämän prosessin kautta, että en olisi ikinä uskonut. Olen nähnyt niin vahvasti se, mitä Jeesus lupasi, niin miten se niin kuin konkreettisesti käy toteen. Jeesushan sanoi, että pitäkää varanne, teitä viedään oikeuteen. No en mä koskaan kuvitellut, että itse joutuisin tähän, kun nuorena tämän Raamatun kohdan luin. Mutta miksi? Siinä sanotaan, että siinä avautuu, että te saatte todistaa minusta. Ja se, mikä on ollut niin kuin ihmeellistä, on se, että todellakin ei pelkästään niin, että mä olisin jotenkin tuputtanut, vaan multa on kysytty. Kun mä oon mennyt poliisiasemalle, siinä on ollut Raamattu pöydällä, poliisi pyytää, että mikä on roomalaiskirjeen sanoma, mikä on roomalaiskirjeen 3. luvun sanoma. Ja niin kuin mä kysyin, että haluatko todella kuulla, mikä on koko roomalaiskirjeen sanoma? Ja sanon, anna tulla vaan. Niin aivan täyttä niin kuin evankeliumin julistusta. 13 tuntia yhteensä poliisin kanssa. Ja sama toistuu käräjäoikeudessa. Siellä tuomarit istuu rivissä ja media istuu siellä. Ja siellä saa myös evankeliumin sanoman tuoda esiin. Hovioikeudessa sama asia. Ja sitten on niin kuin suoria lähetyksiä erilaisista tilanteista suoraan suomalaisten koteihin. Ja siellä saa kertoa evankeliumin sanoman. Ja mulle on tuonut aivan valtavan suurta iloa se, ja niin kuin riemua, että miten voi olla, että niin kuin Jeesus on näin hyvä. Hän kääntää tällaiset tilanteet niin kuin omaksi edukseen ja antaa myös sellaisen ilon, mitä en olisi muuten niin kuin varmasti missään voinut saada. Ja sitten kaiken lisäksi tässä on vielä tullut niin paljon erilaisia niin kuin kansainvälisiä kontakteja. Nytkin mä olen lähdössä parin viikon kuluttua Yhdysvaltoihin, jossa maailman kristillinen lääkäriseura antaa mulle jonkun ihme palkinnon ja niin kun on tullut, niin kun mä melkein joka viikko annan haastatteluja eri puolille maailmaa ja saan kertoa edelleen tätä niin kuin samaa evankeliumin sanomaa erilaisten niin kuin televisio- ja podcastien ja muiden kautta. Et eihän mulla niinku ilman tätä prosessia, ilman niinku valtakunnan syyttäjän tätä vetoa, niin olisi ikinä avautunut tällaisia mahdollisuuksia pitää esillä evankeliumin sanomaa. Uskomaton asia, kiitos Jumalalle siitä ja kiitos Jumalalle sun uskollisuudesta. Se on ollut ihanaa katsoa tämän prosessin aikana ja valtava todistus ja rohkaisu monille meille. 2 tämmöistä vähän kevytmielisempää kysymystä ja ymmärrän, jos toiseen on vaikea vastata. Mä mietin pitkään, että uskallanko mä tämän kysyä, mutta mä uskallan tämän kysyä, mutta mä en tiedä, uskallanko sä vastata. Niin jos on tällainen tilanne, että nämä puolueet, mitkä nyt on olemassa, olisi ne vaihtoehdot, mutta KD:ta ei olisi, niin mihin puolueeseen Päivi Räsänen kuuluisi? No niin, tätä on kysytty useamman kerran multa ja siis täytyy sanoa, että tämäkin niin kuin vaihtelee aina vuosien varrella, koska nämä puolueidenkin ohjelmat ja sisällöt vaihtelee, mutta mulle alun perin, minkä takia mä lähdin politiikkaan, niin kuin mä sanoin, niin oli tämä kysymys abortista. Ja silloinen Kristillinen liitto oli ainoa puolue, joka oli tehnyt jopa välikysymyksen abortista ja jolla oli kanta siihen, että ihmisen elämä alkaa hedelmöittymisestä. Tätä kantaa ei ole yhdelläkään muulla puolueella kirjattuna sen puolueohjelma. Mä luulen, että mä en olisi politiikassa ilman tätä puoluetta. Siis mä luulen, että mä en olisi ollenkaan poliitikko. Mä olisin ihan jossain muualla. Et en mä olisi lähtenyt alun perin mihinkään muuhun puolueeseen. Tämä on ihan se rehellinen vastaus. En osaa sanoa että... No siis sanotaan, että jos mä jättäisin, jos jostain syystä tästä puolueesta joutuisin pois, niin todennäköisesti mä tekisin ihan jotain muuta. En mä olisi politiikassa mukana. Se oli loistava vastaus. Ja rehellinen varmasti sellainen. Miten Päivi, toinen kysymys, jos 10 käskystä äänestettäisiin eduskunnassa, kuinka monta käskyä menisi läpi?
No niin, tämäkin on kova kysymys. Mä väitän, että eduskunnassa on kyllä rikottu kaikkia näitä käskyjä vastaan, että voisi olla, että aika huonosti. Kyllä siinä niin kuin heti nämä alkupään käskyt, minä olen Herra sinun Jumalasi ja niin edespäin, niin ne kyllä äänestyksen varmaan häviäisi. No kyllähän esimerkiksi, jos ajatellaan vaikka käsky älä tapa, niin kyllä mä uskon, että niin kuin pintapuolisesti suuri osa varmaan niin kuin olisi tämän käskyn takana. Mutta sitten jos ajatellaan, että meillä on todellakin tilanteita, jossa vaikkapa eduskunnassa tullaan aivan piakkoin äänestämään eutanasiasta. Eli siitä, että tuleeko lääkärille oikeus, lupa surmata potilas, siis ihan myrkkyruiskeella. Siitä eduskunta tulee äänestämään. Ja se on yksi semmoinen rukousaihe, että se tultaisiin voittamaan. 5 vuotta sitten samasta asiasta äänestettiin. Silloin vaalikonekyselyissä suurin osa kansanedustajista oli sanonut kannattavansa eutanasiaa. Silloin monet kristityt rukoili tämän tilanteen puolesta. Ja tapahtui ihme. Äänin 126-80 se niin kuin hävittiin, tai niin kuin se eutanasia-esitys hävisi. Ja meillä ei sitä ole. Et mä ajattelen, että meillä kohta on edessä se, että miten käy 5. käskyn kohdalla. Ihan viimeiseksi kysymykseksi olisi kiva kuulla, että mitä sä haluaisit sanoa kristityille nuorille, ei kristittynä puhtaasti, vaan kristittynä poliitikkona. Mitkä on semmoisia asioita, mihin kannattaa nyt ja lähiaikoina kiinnittää huomiota, mitkä on asioita, mitkä olisi ikään kuin rukousaiheita, ja mitä sä toivot suomalaisilta ja Suomessa vaikuttavilta nuorilta kristityiltä? Mä toivon sitä, että kristityt nuoret, miksei vanhemmatkin, mutta varsinkin nuoret, joilla on elämä alussa, niin paneutuisitte näihin tiettyihin ajankohtaisiin kuumiin kysymyksiin. Esimerkiksi, mä nyt otan tämän kysymyksen eutanasiasta tai kysymys abortista. Et meillä tällä hetkellä yli 7000 lapsen elämä lopetetaan ennen syntymää aktiivisesti yhteiskunnassa, joka on niin kuin periaatteessa hyvinvointiyhteiskunta, siis vuosittain. Yli 20 lasta joka päivä keskimäärin. Et se on aikamoinen vamma tässä yhteiskunnassa. Ja mä ajattelen, että on tärkeää, että niin kuin nuoret kristityt niin kuin ottavat selvää näistä kysymyksistä sekä Raamatun edessä, että sitten ihan niin kuin muillakin perusteilla, että niin kuin mitä muita mahdollisuuksia ja keinoja on käytettävissä. Tai vaikkapa nämä avioliittokysymykset, jotka on hyviä, tai sukupuoleen liittyvät kysymykset, genderkysymykset. On tärkeää osata vastata, kun teiltä kysytään, on tärkeää osata perustella, on tärkeää niin kuin kristittynä, että me ei väistetä niin kuin vaikeita kysymyksiä, vaikeita haasteita, ja sen takia kannattaa paneutua näihin asioihin. Sen takia muuten, jos saan sanoa, niin mä oon näistä asioista kirjoittanut semmoisia pieniä kirjoja, joita on täällä mukana, että jos haluatte, niin näitä voi ostaa sitten tämän tilaisuuden jälkeen. Eli olen kirjoittanut tämmöistä eutanasiasta kirjan sekä lääkärinä että kristittynä, avioliitosta mun miehen kanssa, joka on hyvin ajankohtainen asia, samoin tästä niin kuin aborttiteemasta. Tässä on niin kuin yksi haaste, että kannattaa vaikkapa tällaisiin kirjoihin paneutua, että niin kuin pystyy vastaamaan kysymyksiin, pystyy osallistumaan keskusteluun, pystyy vaikuttamaan omalta osaltaan. Onpa sitten minkälaisessa tehtävässä tahansa.
ne, jotka opiskelee vaikka opettajaksi, opiskelee lääkäriksi, opiskelee terveydenhoitajaksi, ne tulee kohtaamaan näitä vaikeita kysymyksiä myös omassa ammatissaan. Ja sen takia on hyvä valmistautua etukäteen ja paneutua kysymyksiin. Sitten muuten minulla on myös tämmöinen kirja, joka kertoo tästä oikeusprosessista, joka on ajankohtainen valtakunnan syytetty, niin tätä voi myös, näitä saa hyvin edulliseen hintaan tänään ostaa, ja mobiilepeilläkin voi maksaa, jos ei käteistä ole. Oli hyvä, että tuli nämä kirjat tähän loppuun esille. Päivi, kaikista poliittisista mieltymyksistä huolimatta mä uskon, että me kaikki arvostetaan syvästi sitä, mitä sä oot kristittynä tehnyt ja miten sä oot näyttänyt esimerkkiä ja jatkat sitä. Jumala sua runsaasti edelleenkin siunatkoon ja voidaan varmasti antaa yhdessä Päiville oikein raikuvat aplodit. Ja tämä nuorten ilta jatkuu niin, että me otetaan tähän loppuun yksi laulu. Bändi voi varmaan tulla jo lauteille. Ja tämän laulun jälkeen tehdään sitten niin, että Päivi, en tiedä onko hän varmaan täällä, pystyy myös myymään kirjoja. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä tai rohkaisun sanoja, niin varmaan voitte myös Päiville niitä tässä samalla sanoa. Ja tiedän, että täällä on ihmisiä, jotka jo kysyvät, että saako kysyä, niin mä sanon, että meillä ei ole mitään tämmöistä kysymys-vastausosiota, mutta jos Päivillä on aikaa, niin varmaan voit kommentoida sitten asioita jälkikäteen. Nyt me otetaan tähän loppuun laulu, ja jos pystytään, niin noustaan ylös tämän viimeisen laulun ajaksi.